Hyvät kanssamielenosoittajat, minä olen Mirka Seppälä. Ja ylpeänä edustan, kuuluuko nyt? Onko tässä joku vika? Okei. Kuuluuko? Okei. Minä ylpeänä edustan tuhansista ihmisistä koostuvaa Refugees Welcome Finland -kansalaisverkostoa, joka eri tavoin tukee ja auttaa tänne turvaa hakemaan tulevia ihmisiä. Me olemme hyvin moninainen joukko. Itse olen keskustalaisen ja lestadiolaisen kodin kasvatti suon, pellon ja metsän reunasta Pohjois-Pohjanmaalta. Niinpä tiedän, että hallituksen politiikka turhauttaa ja hävettää myös monia heistä, jotka 2 vuotta sitten äänestivät nykyisen hallituksen valtaan. Erityisesti sen maahanmuuttajiin ja pienituloisiin suomalaisiin kohdistamat leikkaukset ja kiristykset saavat ihmiset tuntemaan olonsa petetyiksi. Refugees Welcome Finland -kansanliikkeeseen kuuluu hyvin monenlaisia ihmisiä. Me kaikki jaamme seuraavat ajatukset. Ensiksi, rasismi ei ole hyväksyttävää. Tällä hetkellä Suomen hallituksessa on kuitenkin rasistisia ihmisiä ja puolueita. Toiseksi, uskomme yhteiseen ja jakamattomaan ihmisarvoon. Siihen kuuluu esimerkiksi se, että myös pakolaisella on oikeus perheeseen. Nykyisellä turvapaikkapolitiikalla perheen yhdistäminen on tehty äärimmäisen vaikeaksi. Ihmisen on mahdotonta kotoutua ja rakentaa hyvä elämä ilman perhettä. Kolmanneksi, se, miten me kohtelemme tänne turvaa hakemaan tulleita ihmisiä, kertoo siitä, onko Suomi oikeusvaltio ja länsimainen demokratia. Tällä hetkellä kehitys on huolestuttavaa. Poliitikot menevät virkamiesten selän taakse ja viranomaiset poliitikkojen. Kukaan ei ota vastuuta, vaikka jokaisella on vastuu. Jokaisen meistä täytyy aina pohtia tekojemme moraalista oikeutusta. Se on osa ihmisenä olemista.